Tervehdys täältä Jaanan taideaitasta. Siellä on halko ollut jo. Halko oli ensimmäinen. Et siellä voi ottaa ensimmäisen, toisen ja kolmannen sijaan. Siun pitää malttaa mielesi, halko. Maltetaanhan nyt mieli. Halko oli eka. Kuka on toka? Who is the first and who is the... Mikä sanotaan, että kolmas? Kuka on? Who is the first and who is the... Mä punaiset pallot tonne loistamaan. Herra Suomi on toinen. Ja Tommi kolmas. Halko, Herra Suomi ja Tommi kolmas. Oikein hyvä, oikein hyvä. Oikeekin hyvä. There. Kolmas on there. Laitetaan linkki, jos joku haluaa tulla. Pakko jo tulla. Olette vähän nihkeästi ollut livessä mukana, mutta ootte mitä ootte siellä sitten. Siellä on kuitenkin nyt linkkiä, että sitten jos kelpaa tulla, niin nyt hillitsen halun, ei ole yksi maalaaminen. Yksi vaan on maalattavana täällä. Mitähän tähän tekisi? Mukavaa iltaa kaikille. Von Hada on löör. Mitähän minä nyt tekisin? Tähän kissoja vielä. Ja... No jos minä sitten tekisin muutaman kissan tänne, niin sehän olisi sitten siinä. Siitähän ne tulee ne kistkin tehty. Noin. Kissoja on mukava tehdä. Sir Nonni ja Tättärää tuli siellä sitten kanssa. Ja Tommi tietenkin on siellä myös. Tommi tietenkin on siellä myös mukana. Loistavaa. Loistavaa, loistavaa. Psykosika on myös siellä. Pimpeli pom siullekin. Pimpseli pomseli. Jaanan ääni on kyllä sellainen, että ei ota selvää, onko nuha vai ei. Niin, ei ota selvää, onko nuha vai ei. Niin, en tiedä. Minullahan ei ole hajuaistia ollut 23 vuoteen, että liittyisikö se siihen. Minulla saattaa olla jotain tuolla. Siellä ei kyllä pitäisi olla mitään polyyppejä, mutta siellä saattaa olla, koska korona tuo tikku ei mennyt toisesta sieräimestä sinne aivoon asti, mutta toisesta meni aivoon asti. Niin sen voi vaikuttaa myös siihen. Mutta ei, se mitään haikka, ei minulla nyt ole kauhean uhaa, joo, mutta sellaista pientä tietysti voi olla. Virkayskä on ainakin ihan mahtava, se on siis aina ihan hirveä. Kissoja otetaan. Täällä 3 kappaletta jo piirretty ja lisää laitetaan vielä. Tää on nyt viimeinen, siis tätä silmälasikotelo. Olisiko se 3, olisiko se nyt? Ei, kyllä se kaipaa lisää. Näin pitää kaikille tehdä pitkät hännät. Siellä olisi 4 kappaletta.
Mika N, moikka moi. Mitä tekisit, jos olisi 9 elämää? Sattuiko, kun tikku meni aivoihin? No arvaa. Minulla oli pentuna polyyppi vasemmassa sieraimessa, joo. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi kissaa olisi nyt täällä ja piirrettynä. Vieläkö sinne mahtuisi? Tuohon mahtuu yksi. No, jos palo nyt riittäisi. Ettekö te muista, kun teiltäkin otettiin niitä koronatestiä, niin kyllä ne aivoihin asti meni, ne ei siitä ei pääse mihinkään. Aivonesteitä kuulemma joltakin oli valunut. Tämä YouTube-sovellus puhelimessa sekoilee ihan hulluna, sanoo Samuel Grünin. Jaa, jaa. Se voi olla, että sekoilee. Pitää ottaa vähän tuommoinen isompi tuo. Isompi suti saisi nopeammin. Sähkön halpaa, laittakaa valot päälle. Moi, täällä toimii puhelimessa ihan hyvin. Näyttää juttuja ihan väärin. Jaa, jaa. Sininen kissa tulee. Sirkkeli sahuri tuli kans sinne. Moikka, Sirkkeli. Voisin kysyä psykosikalta sieltä sellaisen asian, että miten joskus olet tuollaisen nimimerkin niin kuin itsellesi ottanut? Onko siinä jotain tarinaa? Sirkkeli on muuten Halon pahin vihollinen. Niin muuten, hyvä, toi on hyvä huomio. Näin se muuten on. Onko psykoosian pahin vihollinen joulu? Samuli voi vastata tuolle yhdelle kyselijälle tuolta. Minulla on vielä muuten tilaaja-asetuksia päälle. Pitäisikö kohta laittaa? Heti muistuu mieleen, kun tulee noin hito älykkäitä kysymyksiä. Minä olen sitä mieltä tuosta noista tuomioista, kuka saa mistäkin tuomion, että kun ne on lusittu ja ne on maksettu, niin mitä varten niitä pitää vielä sitten muistella? Ei se ihmisarvo ole siitä yhtään sen pienemmäksi mennyt.
Nää katso suunnilleen seuraa mua joka paikkaan. Niin. Seuratkoon. Hyö tekee sitten kysymyksiä ja sille vastataan. Ja sitten jos se rupeaa jankkaamaan, niin sit sitä tietää löytää itsensä, mistä löytää. Se on, kun on niin kuin huomattu ja se mikä ärsyttää, se on ihana. Se on ihana ärsyttää ihmisiä. Herrasmies vain kyltymätön naisen vehe on sinun pahin vihollinen. Jaa, jaa. No, hyvä. Tämä on hyvä pointti, hyvä pointti, hyvä, valtava hyvä pointti. Niin, Jahdo, ne trollaa mua vaan joka paikassa. No ei se mitään antaa. Se oli nyt se yksi ensimmäinen ja viimeinen kysymys tuota lajia, että en mitään jänkkäämistä halua tänne. Ja sanoin juuri äsken, sanoin mitä mieltä minä olen näistä asioista. Kunhan se omalle kohdalle sattuu, sitten sen ehkä vasta ymmärtää. Joulu ei ole pahin vihollinen, mutta ei sitä niin arvosta kuin lapsena. Ja sitä tarkoitin, että sijata. Sijasta tehdään se kinkku. Sen takia se joulu on ehkä pahin vihollinen. Onko siellä itärajalla kylmä tällä hetkellä? Lähdes tuntui kyllä tosi kylmältä äsken ulkona, vaikka ei paljon pakkasta olekaan. Meillä on jotain 4 astetta ehkä. Sama, mitä se joku sanoi äsken tuossa kotimatkan livellä, niin 4 on ja tuulihan se on, tekee siitä kylmät, että eihän se muuten ole. Tuuli on aika innoittava. Ei ole kylmä. Eikä ole kauhean paljon luntakaan. Et ihan on siedettävä keli. Minulla on nyt toi 5-vuotias ottelipotteli täällä aitas minun kanssa. Hän halusi lähteä tulemaan. Täällä yhä edelleen täällä Pirkanmaalla se 4. Ei siis nimihän viittaa henkilöihin, joita ei näissä liveissä enää pyöri, ei siitä sen enempää. Se on hauska, kun ei jengi siis nämä tietyt edes osu 1 mm pistoolilla, mutta nyt rauhoitumme. Aha. Kaunis valssi kuin lapsena ennen. Mitä? Ai niin, juu. Pitäköhän tässä alkaa pelkäämään jopa Cat Orange Witchlin lähen muille maille pakoon? Oulussa 8. Ja peukkuja muistuttaa Esko. Paljon siellä on? 9 on. Loistavaa.
Tää alkaa hyvin. 9 peukkua ja saa laittaa vielä lisää tietysti. Tommi sanoi, että 22. Sikaa teurastetaan, mutta ei me tuota sikaa aleta täällä livessä teurastaa. Annetaan sen hetki vielä nauttia. Voisin laittaa peukun. Siitä vaan, sanoi Tsaikovski. Pitäisikö tehdä yksi musta kissa? Sehän on hieno. Tuleeko mulla mustaa? Oi, oi, kun tuli paljon mustaa. Oi, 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 kun tuli paljon mustaa. Tuli paljon. Täällä vaan piirrellään. Tai tätä maalaamista tämä nyt on vissiin enemmänkin. Aina tarvitsee olla yksi musta. Minulle ei kyllä siihen yhteen tullut yhtään mustaa kissaa siihen yhteen toiseen maalaukseen. Mihin maalaan tänne silmälasikoteloon. Nyt tulee kyllä musta. Pitäisikö tänne tehdä ihan kaksi mustaa kissaa? Sitten niihinhän voi tehdä niitä valkosta sitten. Kamera on nyt silleen, että ei oikein näe, mitä minä täällä touhuun. Siinä sitä on pääpiirteittäin. Niin, eilen puhuttiin tuosta rumasta ankanpoikasesta just. Se oli eilinen puheaihe. Ei ole yhtään keltaista kissaa. Joo, Jaana MP Snoo, se uusi tuttavuus sun multeissa. Kyllä joo, mukava poika. Oikein mukava poika. On hän. Vaikka on vähän kaljassakin, niin kyllä vielä jaksa kuunnella. Turkulainen. Oikein mukava poika. Hän jotenkin, kun löysi tämän minun kanavan, niin hän täällä viihtynyt. Tulee aina silleen, tulee vähän silleen, kun on vapaa päivä ja saa olutta ottaa, niin silleen hän tulee tähän vähän. Ujoo, hän ei muuta sitten taida tulla. No, mut hyvä niin. Oikein hyvä. Ei se. Minäkin olen vähän antanut väärin ymmärtää, että ei se kaljan juonti ole se paha, vaan se, miten osaa käyttäytyä. Tämä on vaan niin kuin, täällä vaan niin kuin niin aina jo tarkoittanut sitä, kun ei osaa käyttäytyä, niin sen takia ei Jaanan kanavalle oteta juopuneita. Mutta kun toiset osaa käyttäytyä niin nätisti. Niin sitähän minä niin olen vähän tässä tarkoittanut, että en minä todellakaan silleen, että aijaa, sinullahan, minä olin näkevinäni, että sinulla oli kaljatölkki.
kaikki siellä. Tervetuloa toisen kerran sitten. Että sillä lailla. Eikö psykoosikaa ole juopunut transu? Pitääkö farssin takia laittaa kohta tilaaja-asetukset päälle? Silleen. Pitäisikö vähän sekoittaa, tehdä niinku oranssia. Saisi vähän tänne väriä. Taas kevät köllöttelemään. Korsaus vaan kuuluu. Mitä sinne Japaniin kuuluu? Niin, Jaana ottaa liveen ne, ketä haluaa ottaa. Se on juurikin näin. Minulla on valta ja voima tähän asiaan. Noi. Totta kai saa, mutta ei juopuneena. Samuelta kysyy, onko huomenna yhteislive tämän kuka tämä on nyt Arton kanssa. En osaa sanoa. No. Missä se nyt oli se kohta? Tuossa. Menin ohite. Noin. Noin. Mie kävin nyt sipasemassa ne tilaaja-asetukset. Nyt trollit poistuu. Kyllä. Missä chatti nyt hävisi? Tää uudestaan makanava. Joskus se chatti häviää. No niin, tuli takaisin. Hyvä. Myönnettäköön, että
Myönnettäköön, enkä häpeä mitä olen, mutta älkää sanoko ransu, koska se loukkaa mua eniten, koska pikkukakkosen ransua ei liity mihinkään seksuaalisuuteen. Huomiseksi luvattu puhuri ja 21 metriä taitaa olla pikkasen kylmää, tosin lupaa jopa plus 2 astetta, saas nähdä, miten kylmältä tuntuu. Vain vähintään 3000 vuotta sitten tilanneet voivat kirjoitella näin. Aika pitkä. Vähän lipsasti liikaa. Vähintään 2 vuotta sitten tilaavat saa kommentoida. Tämä on ollut minun tyyli, että minä olen laittanut tilaaja-asetukset. Tämä tulee olemaan minun tyyli. Ei se muutu siitä miksikään. Se on kuulkaa tällainen tämä Jaanan taidea, että kanava, että täällä, sen takia täällä aika hyvin on tämä homma pelittänyt, koska täällä on kurissa ja nuhteessa olette täällä, kuulkaa, ei sitä täällä hilluta. Täällä ei hilluta. Täällä ei ollenkaan hilluta. Se on, minä olen pitänyt sitä tilaaja-asetusta ja todennut sen hyväksi. Meillä on aina niin rauhallista, juurikin sen takia. Jos ei se jollekin sovi, niin minä olen siihen ihan syytön. Sit ei sovi. Se on niin yksinkertaista. Jos on liian rauhallista, niin sitten ei tule uusia tilaajia ja ei ole sitä kuuluisaa kontenttia. Niin, mitäs sitten? En halua sellaista kontenttia tänne viukalavalle. Saa olla rauhallinen kanava. En halua kontenttia, en halua. Enkä halua, että kukaan minua kyttäilee mitään mieltä, missä minä käyn kirjoittelemassa ja mitä. Ai. Herrasmies vain sanoo, että sinun pitää olla uhkea, estoton aikuinen nainen. Aika uhkeita tässä ollaan, kuule. Oittiin lupaa huomiseksi aamuksi -8 tuulta ja 1 metri sekunnissa, kun lähden taasen orjailemaan. Orjailemaan. Niin myökin lähden aamulla. Täytyykin katsoa sitten. Siellä on kukaan. Kelit on, ei ole kiva, jos sataa lunta, se on niin vitsimoista. Joo. Vai vielä kontenttia pitäisi olla? Nyt heritä. Nyt jotakin jännän sudin esille. Kastelen ihan pikkasen sitä valkoisessa ja sitten mennään mustaan kissaan.
Se sai vähän viiruja se kissa. Viirut meni kyllä vähän vituralle, sanottu suoraan sanottu. No, mutta siellä on nyt pientä raitaa. Pitäisikö laittaa ihan johonkin muuhunkin raita vielä? Mennään tuonne punaiseen. Pitää lähteä tekemään tästä niinku kolmiulotteista. Kissa taho tuolla siis, tälle yhdelle laitetaan tuohon kaulaan tuollainen valkoinen läikkä. Kaulaa ja sitten pannaan otsikkoon vielä, että sillä on niinku otsaskin valkoista. Ja häntä päässä. Nyt tuli siniselle kissalle, niin kuin tuli vähän valkoista tonne. Ei ole ihan tasaa värit. Noin, nyt se viiru ja peso, niin nyt painettiin, laitetaan vähän kuivumaan. Sitten kuusit siinä jossain vaiheessa. No niin, hyi, en taho ajatella vielä kylmää ja tuiskuista Suomea. Milloin tuut kotiin ja sieltä maailmalta? Milloin sinä tuut kotiin ja sieltä maailmalta? Jaana, ajattelin, Jaana, mun ei tarvitse tehdä mitään, jos ei huvita. Tein aikoinaan hyvät diilit sijoituksissa. Niin. Semmoisiakin on, minun kuuluu, että on tehneet hyvät diilit. Tarvii loppuelämän töitä tehdä. Jotain, minä en tiedä, miten tämä tapahtuu, mutta... Joulukuun alussa tuut takaisin. Aha. Pekka Vesala, ohoi. Merimies. Oliko violetti? Ei ollut violettia kissaa. Mä olen alle 50 ja en tee ehkä enää muuta kuin sen, mitä huvittaa. Joo, mutta jos ei tee mitään, niin sit sitä lihoa ihan sellaista tosi tosi isoksi. Kannattaisi ajatella vähän silleen, että... Mutta jos jään tänne... Varmaan se on siellä sellainen tunne, että haluaisi jäädä sinne. Osaan tämänkin. Ymmärrän tämänkin kyllä oikein hyvin, mutta... Ai siellä Viiru ja Pesonen nukkuu vierekkäin sohvalla. Eipä ole kumpikaan halunnut pihalle kylmään. Niin. Itellä kyllä tiukka joulu tulossa. Tämä on tätä köyhän elämää. Salille vaan, Jaana, kyllä se siitä. Niin, onko siellä Pohjanmaalla saliloita? Vai onko teillä vaan ne helavyöt ja puukot? Niin siinä vähän puukkohippasilla on, niin siinähän sitä salia ja leikontaa tullut ihan niin kuin viimeisen päälle. Vai mitä? Pitäisikö ostaa asunto täällä? Ai se on niin rakastunut siihen paikkaan. Pikkujoulut. En ole kyllä viettänyt, en ole kyllä käynyt missään pikkujouluissa moneen vuoteen silleen vietä oikein. Se on, ne on vähän sellaisia ryyppyjuhlia. Eikä sit ole ollutkaan, koska monella yrityksellä on aika tiukat budjetit, niin ne pikkujoulutkin vie aika paljon rahaa, niin ne on jätetty kyllä. Me saatiin ennen tosi, tosi hyviä siis joululahjoja. Sieltä tuli valurautapataa, tuli jos se valurautapata, missä mekin hirvipadan tein, se on yksi joululahja. Sitten ollaan saatu
Siis kattiloita, hirveän hyviä kattiloita. Ollaan saatu tosi paksuja puisia leikkuulautoja ja mitä muuta siinä oli vielä silloin sinä jouluna. Sitten ihania siis Aarikan astioita ollaan. Se on tosi tosi laadukkaita niin kuin joululahjoja. Niin nyt on Stora Enso monena vuotena, niin ei anna joululahjoja. Ei tule joululahja. Se pannaan johonkin Pelastakaa lapset ry tai jo, mihin ne laittaa. Mutta ei, työläisille ei tule kyllä yhtään mitään sieltä. Se on kyllä vähän kakkamoista. Poissa sitä, kun me koko ajan siellä ollaan. Mutta ei ole annettu. Ei ole annettu nyt. Ei ole annettu lahjuksia että se on sitten siinä sitten. Semmosta se on. Siellä oli tuolla polulla tapahtaakin oli live näköjään, mutta sitten hän vissi nukahti. No onhan vissiin 2 päivää jo juonut, niin tämmöinen nukkuu. Ja ne jaksaa siitä sen Jussin kanssa haastella, että miten on sekopäistä porukkaa, kun käyvät töissä. Että vaikka tuo Maija on minunkin yrittänyt käännyttää siihen uskoon, että älä nyt hyvä ihminen alistu tuohon systeemiin ja käy töissä, niin mie on vaan niin höperö, että mie alistun ja käyn töissä. Se on kyllä kauheata. Kauheata ihan. Tämä porukka saa nyt punaisen nenään joka ikka. Ja näytän kohta teille. Nyt on jo nenät heillä. Tuo musta on aika vaikea tehdä. Henkka pitää käydä töissä, että saa rahaa. Eikö Henkka sanoi, Jaana pitää käydä töissä, että saa rahaa. Näinhän se on. Itsellä jos olisi varoja, niin haluaisin näin joulun alla auttaa köyhimpiä. Itselle hyvää mieli, jos pystyy toiselle tuomaan hyvää. Tuo kuulostaa jollain tavalla, niin kuin Miss Suomi haastattelussa. Jos voitat, mitä haluaisit tehdä? Minä haluan, että kaikilla lapsilla on rahaa ja ruokaa ja rakkautta maan päällä, eikä ikinä tulisi sotia. Asiassa on 2 koulukuntaa. Kunnon Petteri punakuonot. Huh. Ai nyt tiskuttaa. Illan köllykkeet, sanoo Vesaa. Terve. Joensuun mies sieltä. Tuli minun kanavalle. Kiitos tästä. Vesa on hirmu harvo käy. No nyt minä olen monasti auttanut. Esimerkiksi Impivaaran kanssa keräsimme vanhuksille jouluksi kinkut. Ai jaa. Ihanko liveellä olitte 200 keräämässä? Niin, Esko sanoi, että taisi tulla vahvaa Arino-kiljua vai videoksi. Niin. Moi Aittaan, mieluusti menin töihin tänään 2 viikon saikun jälkeen. Ai niin kun se oli 2 viikkoa saikun, se oli pitkä aika. Mie kans sama, miten, missä tässä?
Minä kanssa samaa ajattelin, tietsiä Mikaa, tänään. Et ihan on ikävä ja Sörsei, koska liveä. Niin. Oikein ajattelin samaa asiaa. Nyt näille tulee silmät. Sellaista tuijottavaa porukkaa. Jes, tulee vähän erinäköisiä kissoja kuin siihen ensimmäiseen. Nyt saa sellainen joku valkoinen, mikä kirjoittaa. Hitsiläinen, kun näistä ei tiedä kirjoittaa tekstyä. Ei. Nyt taitaa tehdä. Vielä vähän painetaan. Oi, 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 katseet tulee, minä että kohta. Musta on kyllä vammaisen näköinen. Siinä on vähän niin kuin jotakin tehty. Todennäköisesti on, että huomenna tulee Seikon live. Pirkka moikkaa Virkkaa ja Tommi on sellainen masko. No antaa Tommin olla siellä. Sehän kuuluu siihen porukkaan. Ihan se Tommi kuuluu sinne. Ne on. Orjat maksoi 1800-luvulla veroa 2% nykyään työntekijät 40%. Mitä ovat nykyään työntekijät? Joo. Minä en ole koskaan hakenut sossusta, mutta täytyy sanoa. Minä olen ollut siinä onnellisessa kohdassa elämässä, että ei ole tarvinnut koskaan hakea sossusta. Ei, mutta minä olen käynyt töissä, niitä verorahoja, niin niitä menee kyllä sossun käyttöön. Että sillä lailla minä olen niin sitä sossun kanssa ollut tekemisestä, että vitsi kun taas on, täällä on niin puute tilasta. Tilan puute on valtava. Tällainen tapaus on käynyt kyllä, että en ole käynyt, mutta eihän se. En missään nimessä tuomitse, jos joku tarvii, koska silloin tarvii. Se on ihan. Silloin tarvii mennä. Ei sillä mitään pahaa. Ymmärrän todella, että muistaakseni silloin kun me oltiin lapsi, niin meidän äiti haki kyllä sossusta rahaa. Et kyllä muistan, että ollaan käyty, mutta äitin kanssa silloin oli sellainen tilanne.
että se on hyvä, sit jos tarvii mennä, niin on hyvä, että on tuollainen sossu. Pitää, siis ymmärrän todella, että jos pitää mennä, niin sitten jos pitää mennä sossuun, niin toivottavasti sieltä sit saa myös sitä apua, mutta nekin taitaa olla vissiin tänään nykyään, niin onko ne aika tarkkoja? Joo. Anselmi, katso, minä näen Reiserin kirjoituksia, niin olepas tarkkana, katso sitä. Sitten kun minä itse en näe. Viiksiä yritän nyt tehdä tänne kissoille. Koitee. Kun ei meinaa tehdä tussit. Se varmaan tuli mieleen, että taiteilijan ärsyttävin asia on se, että kynä ei tee mitään. Alkoholin nauttijan ärsyttävää asia on se, että pullo on tyhjä, siellä ei ole mitään. Tussi on tyhjä, siellä ei ole mitään. Ärsyttää, ärsyttää, ärsyttää. Vaihtaas tussi. Parempi kuin yhtä, ei kun huonontuu asia. Voi pentele, nyt pitäisi, ei nähdä, kun tein, täytyy laittaa jotenkin, jotenkin nyt ei tää kynät mikään. Nää tekee, mutta kun nää tekee, niin musta liian voimakkaasti. No, onko ne laulavia kissoja? Näyttää vähän siltä. Sillä lailla. Joo, kidasteliks hää reiseri siellä vai? Joo, ei se kun hää aina kanssani aika negatiivinen. Niin, iloisia kissoja, mutta ei heti. Jo minä en näe sitä reisiä. Minä olen joskus niin hekeä, että minä olen laittanut jotenkin, niin minä en nähnyt.
kanki nyt kinastelee joka paikassa, ei se muuta osaa, mutta mulla. Siis kuka siellä kirjoittaa kanki vai reiseri? Olen pihalla kuin lumiukko. Semmonen tuli tämä silmälasikotelo. Tämmöisiä tekeilen täällä. Tämä oli nyt varmaan viimeinen laatuansa, mitä maalaan silmälasikoteloita. Tätä täytyy vielä tehdä. Tässä on pientä tämä mustakin saa ihan sokea seinään, niin kuin sille on silmiäkäs siellä. Mä yritin laittaa, niin ei se. Pikkus oli vikatikki laittaa tota. No, myöhän saadaan se korjattua. Ei siinä mitään. Vikatikki, niin laitetaan pää takaisin mustaksi. Tuolla ei niin kuin näy mitään, kun se on valkoista sotkettu siihen. Kattokaa. Nyt hänelle nyt voi tehdä naaman. Hänellä on ropas tuollaista, niin olkoon ropaltaa tuollainen viirukkainen, mutta ei se naama tarvii olla. Tuo vähän sinistä. Noin. Siitä tämä maalaaminen on kivaa, kun siinä saat kaikki virheet poistettua, siinä vaan laitat sinne lisää väriä. Virheen päälle vaan lisää maalia, niin se poistuu se virhe siitä. Ja taas ollaan onnellisia. Lui. Tämä vähän semmoinen röpökkäinen tämä pinta, niin tätä on vaikea maalata. Röpökkäinen pinta. Rouspuristo sanoo, että ei jäähylle, vaan kokonaan pois. Kestä työ nyt puhutte. Joo, joo. Tilaavat Jaanan kadaavan. Niin se on juurikin. Se on hyvä, kun on tuollaisia huolta pitäviä. Loistavaa toimintaa. Pidetään Jaanan kanavan puolia. Niin. Tämä on välillä vähän vaarassa tämä Jaalan kanava. Täytyy myöntää, että vähän väärässä on. Ja tota, niin. Siis vaarassa on, ei väärässä ole, väärässäkin voi olla. Mutta vaarassa on Jaalan kanava ollut monta kertaa. Jaanan kanavan parhaimmat asiat on ihmiset, mutta myös huonoin asia, mikä vaaran paikka, niin on ihmiset. Se on näin. Se on juurikin näin. Se on juurikin näin. Eihän tässä nyt mitään niin kaavea ole ollut. No ei, mutta se annapas pirulle pikkusormi, niin se vie koko käen. Meinaako Jaanakko joulua kinkun paistaa? Tosiaankin, minä teen sen yhdessä minun puolison kanssa. Ja siinä on hänellä oma osansa ja minulla on oma roolini tässä. Minä olen se hunnuttaja. Minä teen siihen sen sinappihunnun.
kyllä sitä niin kuin valvotaan sitten kanssa vähän käydään katteessa. Me aina paistetaan se silloin yöllä, että se on aattoaamuna kypsää. Kanki, kun on päättänyt sapotoida kanavan, ei siitä eroon pääse, kun pannaa tulee kanki nuorempi uhreutumaan. Vesa Mustonelle, sanoo Angelin nauraa. En tiedä, se on varmaan 7-8 kilon kinkku. Sillä lailla, sillä lailla, sillä lailla. Joo. Kyllä joo, tarvii tosiaan joitakin ihmisten kanssa pitää olla niin, kuin niin tarkkana. Jotenkin, että... Ilman meitä ei olisi Jaanan kanavaa, Sami J. sanoo. Se on niin taivahan tosi asia. Se on niin taivahan tosi asia. Taivahan tosi asia on. Ja niin onnellinen, kun minulla on näitä Sami J.tä ja tota, niin, näitä, ketkä on niin kuin ollut alusta lähtien. Siis puolustanut täällä. Muistuttavat koko ajan minua jostain asiasta ja... Se on jotenkin niin kivaa. Tsau, flunssaa, pukkaa, perkele, sanoo Mersumies. Älä muuta sano, niin meilläkin on perheessä nyt poika kipeä. 39 ja Risa tuli illallakin kuumetta. Ja... Et se, siinä on niin kuin tässä vaaravyöhykkeellä olen. Nyt minä tuhlasin yhdessä tuo silmälasin putsauspaperin, kun minulla oli mustaa kädessä. Sami sanoi, että alusta asti on ollut, enkä ole menossa kanavalta minnekään. Se on hyvä. Ei paisteta leivin uunissa, ihan sähköuunissa paistetaan. Nää nyt Mersut ja Angel Blingit alkaa vääntämään. Rovaniitti. Kiva, Rovaniitti tuli kommentoimaan. Nostetaan tämä. Tämä on sellainen hyvän tuulen kanava, mukava kuunnella taustalla ja kutoa sukkaa. Kiitos Rovaniitti, tämä oli päivän paras kommentti. Kyllä. Oulu fansista tulee viluni, onko siinä jotain erottista? Erottisen kanssa tai tekemistä. Mie en oikein välttämättä ymmärrä kaikkea. Vanha ihminen. Mie käyn nyt tupakalla ja sen jälkeen, kun mie tuun, niin nyt sitten saapi kyllä joku tulla tänne tarinoimaan. Mie käyn tupakalla. Sitten minä rupean, minulla on yksi homma, minun pitää se tehdä. Tai se nyt on kauhean pakollinen, mutta minä vissiin teen sen homman kuitenkin. Kun minä osaa joutekaan olla. Ottanut kusia.
on aika isona tuolla. Ja muutamia tähtiä, mutta tähtiä on kyllä niin vähän, että onko lieksua jotakin siis avaruussatelliitteja. Ja ihmiset ei ymmärrä. Tämmönenkin on tehty silmälasikotelo. Aika outo merkki. Sferox Flex. Minkälaiset lasit siellä on? Aurinkolasit vissiin, tai minä tiedä. Nyt sinne tulee jotain kalastajalle jotenkin. Nyt se lensi minun maaljuttu. Hyvä, ettei lentänyt oton päälle. Oton päälle, niin. Onko meidän batteri kuuma? On, oton tuossa batterin vieressä. Rapiat 23. Aha. Olkiluodon korjaaminen viivästyy jälleen viikolla. Just. Ja ihmiset ei ymmärrä. Mitä ne nyt ei ymmärrä? Ymmällä. Samuel Grünin huomenna tulee mielenkiintoinen lähetys. Aha. Joo. Mitähän sille rajahommalle nyt? Yhtä villasukkaa. Katsotaan Ilta-Sanomat. Kirjoittaako se mitään raja-asiasta? Kiinnostaa. Kyllä, kiinnostaa. Tää Pentele. Apulaisoikeuskansleri tyrmäsi hallituksen kaavailemat rajoitustoimet. Osa itärajalle saapuneista käyttäytynyt aggressiivisesti. No varmasti, kun ne on piluissaan. Jäässä ovat, niin kai vähän niin kuin ketuttaa. Ai jaa, miksi se niin? Katsotaas tosta. Mikä onks tuo? Ensi tulee vähän mainosta. Paikka on sulkeutumassa 20 minuutin päästä. Aiempien päivien tyylin mukaisesti, ikävä kyllä, tähän ilmiöön liittyen, niin aivan viimeisillä hetkillä viimeinen ryhmä on saapunut tuohon rajaylityspaikalle, valtakunnan rajalle, nyt 4 henkilöä. Tänään on aiemmin tullut 16. Nämä 4 henkilöä ovat nyt ensimmäistä kertaa olleet aggressiivisen oloisia. Ja heitä on nyt, niin kuin näette, niin yksi kerrallaan saatetaan hallitusti turvaan. Tässä käytetään meidän resurssia, niin poliisin kuin rajavartiolaitoksen omaa resurssia, turvattaksemme tilanne tässä alueella. Minkälaista tämä aggressiivinen käytös on ollut ja kehen se on kohdistunut? He eivät oikein ole malttaneet keskustella asioista, mitä ovat tekemässä. Mitä muuta heistä nyt tiedetään? Tiedetäänkö mitään? Tällä hetkellä minä en tiedä heistä tämän enempää. Meillä on ollut tänä päivänä somalialaisia ja ainakin yksi intialainen tällä hetkellä täällä Suomen puolella olevia. Jos vähän kerrotaan tätä vajaata viikkoa, mitä on nähty tämmöistä poikkeuksellista tapahtumia täälläkin asemalla, niin kysyisin ihan siitä, että kuinka paljon kaikkiaan nyt on turvapaikanhakijoita tullut? Nämä viimeiset henkilöt eivät kaikki välttämättä ole vielä edes turvapaikkaa hakeneet, mutta nuo nyt raja-aukolla olevat henkilöt, niin yhteisluku torstaista iltapäivästä alkaen on yhteensä 142 tällä hetkellä. Eli tänään meillä on 20 ihmistä todennäköisesti, jotka ovat myöskin turvapaikkaa Suomesta hakemassa. No, miltä tämä tilanne nyt vaikuttaa? Mitä tulevat päivät
voi olla nyt näiden edellisten perusteella. Ikävä kyllä, mikään ei ole muuttunut. Ilmiö jatkuu. Me varaudumme kaikkiin vaihtoehtoihin tulevien vuorokausien osalta. Ja tällä hetkellä olemme pystyneet turvaamaan kuitenkin rajanylitysliikenteen pieniä katkoksia lukuun ottamatta. Olemme myöskin pystyneet varmistamaan yleisen järjestyksen ja turvallisuuden yhteistyössä tärkeimpien YT-tahojemme kanssa. Kuvaatko vielä näitä tärkeimpiä yhteistyötahoja ja mikä on kunkin tahon tehtävä tässä kokonaisuudessa? No, lähinnä me poliisin ja rajavartiolaitoksen omien resurssien kanssa hallitsemme tilannetta. Puolustusvoimien virka-apuosasto edelleen rakentaa rajavartiolaitoksen johdossa tilapäistä esteaitaa valtakunnan rajalla. Tulli, vahvennettu tulli, vartioksen tulli hoitaa normaalin rajaliikenteen tehtäviä. Ja sitten muut tukevat osamme, muun muassa SPR ja Kuhmon kaupunki tukevat sitten tuolla lähinnä turvapaikanhakijoiden käsittelyyn liittyen ruokaa ja lämpöä tuottaen. Pystyykö tätä tilapäistä estettä vähän luonnehtimaan tarkemmin, että millainen se teknisesti tai käytännössä on? No, nämä kuvat, mitä olette varmasti nähneet Kaakkois-Suomen Niiralan suunnalta, samantyyppistä. Käytetään betonia, piikkilankaa, erilaisia tukirakenteita, tolpparakenteita. Semmoista se on. Kysyn loppuun, että onko tässä vaiheessa mitään kisaväsymystä aika poikkeuksellisen tilanteen kanssa kumminkin tässä ollaan työskennellyt? Ei, tämä on vakava paikka. Tätä varten me ollaan harjoiteltu. Sitä varten me täällä ollaan, että rajaturvallisuus varmistetaan. Me rotautoimme koko ajan henkilöstöä tälläkin hetkellä parasta aikaa. Itsekin olen jo varapäällikköni kanssa keskustellut asiasta ja tulette näkemään tässä lähivuorokausina jonkun muunkin täällä seisomassa kuin minut. Kiitoksia. Kiitos. Voi hito. No niin, nyt tänne tulee porukka. Kyllä, kuule. Oikein vauhdilla, herra jumala. Moro vaan, Konsta. Moro, moro. Kuuluuks Konsta? Hän on hiljainen kyllä. Ja jämerä mies selvästi. Puhu vaan sit kun asiaa. Mä en tiedä, onko sulla Konsta tuota mikrofoni väärät asetukset tai jotain. Mitä ei kuulu ainakaan vielä. Joo. No mitäs nuun? Toinen vapaapäivä. Kyllä. Vähän krapulassa, mutta eikö se tästä pikkuhiljaa herpene? Näyvä. Huomenna kyllä. Töihin. Joo. Mutta tänään mulla vielä, mä olin oikein niin kuin herkuttelin, että mulla on oikein lonkero sun muuta. Niin älä nyt. Kyllä. Älä. Ai voi. Tän liven alussa, siis näitä kehuja. Voi, että älä nyt, mä alan punaston kuule, täällä voi kauheeta. Kauheeta tommonen. Joo, että oot uusi tuttavuus. Psykosika sanoi, että sinä oot uusi tuttavuus kokonaan. Että Joo. Mä vaan niin kuin tosiaan yleensä niin kuin vapailla pamahdan niin. Tänne. Mulla tulee tämmöinen höpötyspuumi aina, kun vähän juo. Niin. Suuri tulee aina kaljoissa ja sitten me rupesin. Niin. Annoin esitelmän, että olen aina sanonut, että en ota kaljassa olevia ihmisiä tänne, mutta... Ai saamari, joo, mutta mä en ole sellainen vihainen. Olen vähän väärin sen antanut ilmi, koska minä olen tarkoittanut sitä, että jos osaa käyttäytyä... Joo, mulla on vähän se, niin, että mä ujostelen selvinpäin liikaa, niin sen takia mä en niin selvinpäin uskalla tämmöisiä, joo. Aha. Voi että, mutta tämä on kamala, kun puhuttiin just ujostuksesta. Mä tulin tänne sen takia, kun mä tästä, täällä on Konstakin, ettei tarvitse kahdestaan, niin ettei mua ujostuta liikaa. Ja no niin, siellä se on taas mykkänä. Voi ei. Konsta on mykkä. Hän sanoi äsken, että kuuluuko hän? Ei kuulu. Ei, sulla on joku niin mikrofoniasetus väärin tai jotain. Jotain siellä on. Joo, mä teen taktisen peliliikkeen, mitä mä teen yleensä. Mä lähden tuonne pihalle tupakille piiloon, ja sitten kun mä tuun takaisin, mä toivon, että Konstalla toimii siinä kohtaa mikrofoni. Eli ihan pari minuuttia PRP. Mä käyn sen ihan äkkiä tuolla pihalla. Sekunti pieni. Joo. Sitten kun tulee takaisin, niin sit tunnin monologia ei kuulu mitään. Sitten chatti sanoo hänelle, ei kuulu, ei näy. No täällä on nyt hiljaisia miehiä sitten.
Äijä ei kerro, montako se on palauttanut, koska ei ole palauttanut yhtään. No eihän se varmaan ton äijän homma ole palauttella ketään. Vähän luulisin kyllä näin. Jotain räpellystä sieltä kuuluu ehkä se Konstan mikki toimi. Eikö Snoodi on siellä? Se Snoodin mikki toimii. Aina. Joo. Minulla on vähän ongelmia täällä tussien kanssa. No nyt on Devines not connect. Ei ole kunnolla johot kiinni Konstalla. No nyt on vissi. Kuuluuko nyt? Kuuluuko? Kuuluu. No niin, tässä kahdellakin eri laitteella leikin. Ei nämä näköjään niin helppoja ole, vaikka joskus on jotakin osannutkin tietokoneesta. Tässä no, varmaan niin. Kysyä mersumieheltä apuja nyt tähän, että pitääkö se lanka laittaa vai miten laitetaan. No ehkä ne langat nyt on oikein, koska jotenkin tuntuu, että ehkä se nyt toimii. No hyvä. Mä ajattelin tulla vähän käymään tässä vaan, ei sen kummempaa. Joo, se on hyvä, kun tulit käymään. Ei sen kummempaa. Joo, hyvä. Kamera olisi tuossa, mutta en mä nyt jaksa sitä laittaa tänään, kun mä oon paljon paremman näköinen tuossa kuvassa, mikä nyt näkyy. Niin, se on salin käyminen vielä kesken. No, panna vähäksi aikaa. Hyvä, voi. Moi. Huomenna sähköhalpaa. Onko tänä ilta nyt kallista ja huomenna on halpaa? Vai? No, tänään on jopa euron kilowattitunti lähemmäs euro. Niin, jos on pörssisähkö, mutta sitten joku on tehnyt niitä pidempiaikaisia sopimuksia, sitten ne ei ole niin kallista, mutta sitten taas se keskiarvohan ratkaisee. Jaha. Että jos niin kuin, no joo. Olkiluoto 3 korjaustyöt viivästyvät vielä 2 tunnilla tämän hetken arvion mukaan. Sähkön tuotanto pääsisi jatkumaan tänään tiistaina kello 20 aikaa. Ai niin, että pikkusen saavat korkeammalta veettyä. Niin. Tuntuu vähän vielä pikkasen huijaukselta tämä koko touhu. Nimenomaan. Minä olen ihan samaa mieltä. Se on nimenomaan tuli mieleen. Se on niin kuin niin huijaukselta. Mikä tässä ei enää olisi huijaus tässä nykyajan systeemissä? Niin, hyvin sanottu. Siis tuntuu, että kusetetaan niin kuin joka suunnalta. Niin, ja sitten se, että niin kuin ennen vanhaa, jos sait vaikka 2000 euroa tiliä, niin sillähän sai paljon enemmän rahaa. Siis ei tarvitse mennä kuin muutama vuosi taaksepäin, siis rahaa, kun siis tarvikkeita. Niin. Ruokaa, mitä kaikkeen tarvikaan. Niin, ja nykypäivänä, niin ei sillä saa mitään. Ei ihan oikeastaan. No, niin. Ja justiin, mitä se olikaan, 70% suomalaisista elää ihan täysin kädestä suuhun. Niin on. Ihan varmasti. On. Ja se on sitä tätä päivää, että eletään kädestä suuhun. Joo. Nuoremmat etenkin, kun ei nuorimmilla ole vielä sellaista säästöä kiertynyt tuonne mihinkään. Semmoista se on, käystä suun elämistä. Nyt ne luulee, joku luulee tuolla, että mä oon joku Jim Beam, eihän minä nyt. Ei. Pois hän se minusta. Sehän oli joku semmoinen shemeikka, lumoaja mies, joka kaikki naiset iski ja ei. Niin on. Mutta sinä tykkäät edelleen naisista. No nyt on vielä miehiin. Mä olen ihan onneksi. Oli hyvä vastaus. Oli hyvä vastaus. Ei vielä miehiin.
Anteeksi kaikki romot ja ransut ja muutkin metsän eläimet, mutta minä nyt. Valtava hyvä vastaus. No se oli vastaus tälle tätä. Kuka siellä sanoo? No ei hätä ole tämän näköinen, minä olen paikalla. Kyllä minä tiedän, kato. No niin, no niin. Onko Konsta saanut vielä selvitetty probleemansa? No ei, kun täällä tuli vähän semmoista, että minkälainen mies mä nyt nykyään oon, niin te onko mä nyt ihan homoksi heilahtanut, mutta en ollut vielä. Voi, että et sä vielä, kato taas striimiin. Ei, vielä. Kuule, ei. No minä olen korjannut viime kesänä, korjasin nimenomaan tämmöisen asian, että minun kanavalle saa tulla lesbot ja homot, koska toisilla kanavilla on niin kuin nämä ihmiset, tämä ihmisryhmä on toisilla kanavilla laitettu pakkoon, niin totta, ei ole arvoa. Niin minä sanoisin, vetäisin siihen, että tänne tulkaa kaikki homot ja lesbot, täällä saa se olla. Ei ole homo, mutta minä olen monesti homot syytetty tämmöisessä kanavissa. Ei lähdetä sille. Yhtä aikaa. Ai sori, se oli vahinko. Niin, mutta se, me ollaan kaikki ihmisiä. Totta kai. Ollaan mitä vaan, ne ollaan ihmisiä. Niin on, sehän se on. Niin. Että, ei mulla todellakaan. Niin. Mitä varten niin kun pitää tuokin siis toisien ihmisiä? Ja siis legit. Mulla ei ole mitään sen takia niin kun homoja vastaan. Että come on, et eikö se tässä ole vaan hyvä, että on homoja, että ne naiset on sitten, niin että sä saat enemmän naisia itsellesi. Come on. Niin, säkin on hyvä ajatus. Niin. Mutta eikö se suusi ollut homo? Mutta se on vähän niin kuin yleinen niin kuin tämmöinen meemi, että mä olen homo, kun mä puhun tämmöisiä hassusti, mutta en ole. Mä tiedän, kaikki luulee, mä tiedän. Mä olen mahdollisimman diplomaattinen niin paljon kuin pystyn tässä kohtaa. Kiva kuulla. Minä tiedän, onko se kiva vai hyvä tai mitä, no niin jatkakaa. Minulle kanssa sanottiin, että se snuusi, mikä käy siellä, että sehän on homo. Niin minä sanoin, vähän semmoinen tulee niin sellainen mieli. Eikä mua haittaa ollenkaan, koska mulla ei ole mitään homoja vastaan, niin mua saa ihan vapaasti kutsua homoksi, mutta en ole. ehkä niin kuin ihmiset tietää enemmän muista, että ehkä mä niin kuin joku 10 vuoden päästä, että herra jumala, ehkä mä oonkin homo, mutta legit. Homo sitten. Niin, se varmaan on. Mä en itsekään tiedä sitä. Voi ei. No joo, ollaan mitä ollaan kaikki. Mutta minä olen ainakin hetero ja ehkäpä Jaanakin on hetero, luulisin. Ja snuusi saa olla mitä haluaa. Tämä on niin turhauttava aina tämä mun kohtalo. Mihin tahansa liveen mä menin. Aina tämä kohtalo. Okay. Onko? Niin, mä muistan viimeksi oikein väittelin, että se oli hyvittävä. Siellä oli joku tämmöinen niin kuin entinen prätkäjengiläinen, kenenkä mä paasasin, ja se melkein säikähti, kun sä oot Turussa, että tuu mukaan vaan juomaan kaljaa, jos haluat joskus, että ei voi, koska se on varmaan homo. Oi voi. No, ei ole se mitään. Ei. No, nyt se tuli selvitetty tässä, että ei ehkä ole homo. Mä voisin sanoa 90% varmuudella, että mä en ole homo, sanotaan näin. Ei ole mitään kokemuksia ollut miehien kaikille. Ja pyydän anteeksi. ei, se ei ole mikään anteeksi pyyntämisen aihe, ei se haittaa ollenkaan. Mulla oli ylioppilasjuhlat ja mulla oli mun äitin kaveri, äiti on keittiömestari, niin sinne tuli hänen hyvä ystävänsä keittiömestari tekemään mulle ylioppilasjuhlin kakkuja ja leipäkakkuja ja kaikkia, niin arvaa kuule, se teki mulle semmoisen tempun se mun mutsi, että se sanoi, että sä menet nyt sitten tämän miehen kanssa saunaan. Mentiin saunaan, mulla oli nainen jo silloin, siis mun tulevan lapsen äiti, mutta eihän mä nyt voinut sanoa, että en mä mene ton kanssa, kun mä tiesin, että se on homo. Mutta se käyttäytyy kuin herrasmies, ei kertaankaan tiltu. Joo. Kaikki meni hyvin, ei mitään semmoista, se ei niinku... Mä ajattelin, että mitähän tässä nyt, pitääkö... Joo, konstantaa, oikeasti. Niin.
Niin, niin. Se on yleinen stereotyyppi, että porukka kuvittelee, että niinku homot niin hyökkää heti sun kikkelin kippuun, mutta ei niin kuin se joo, mutta mä halusin vaan kertoa tämmönenkin kokemus. Joo. Todellakin mukava kokemus, varmasti kuitenkin loppujen lopuksi. No ei se nyt niin, ei se ollut mikään mukava kokemus, mutta enhän mä nyt voinut sanoa, kun äijä teki töitä koko päivän mun ylioppilasuhliin. En mä nyt voinut sanoa, että en mä hemmeti homo, mene sun kanssa saunaan. Joo, ei siinä olisi vähän kuin bilet mennyt pilalle siinä kohtaa, niin, kun tummut sen sanoi. Mä voinut tehdä niin, mutta on pirullinen se mun äitimuori. No, tuokin tuli koettua, mutta se käyttäytyi hienosti, se mies käyttäytyi hienosti. Totta kai, totta kai. Et menettänyt poikuuttasi. En sentään. Sitten olisi myrkki heilahtanut, mutta se ei. Yes. Mulle, se on harmi, mulle ei oikein oikeastaan tulee uusi. Moro psiko. Moro. Moro. Herra, ei mitään helvettiä, kato. Tim Beami, moro. Pitkästä aikaa en näkynyt missään. Eihän se, kuka se on? Ei ole näkynyt. Kuka se semmoinen on? Hänellä on nyt uusi nimimerkki. Joo. Uusi identiteetti, James Bondi. Kenen James Bondi on liikenteessä? Joo, no niin. Joo, ja ei vaan siis. Ei me ole vanhoja kaivella. Se ei kai kaivella, ei kaivella mitään. Kolmen vuotta aikaa niistä höpinöistä, sen voitaisiin jo unohtaa. Joo, olemme unohtaneet. Ja jos Karsta rupeaa täällä hakkaille naisiin, niin mie vetele turpia heitä hitoihin. No niin. Hakkailu tarkoittaa iskemistä, ja mä en nyt iske ketään. Mulla nyt ehkä on vielä yksi nainen tuossa, tai yksi nainen. No, niin, niitä enempää tarvikaan. No joo, no niin, niin taas, nyt taas lähti. Jaanan vika. No nämä menee vähän väärille ladulle taas, mennään eteenpäin jo. Joo, mitäs psykoosikaa? Ei mitään, tässä tämmöistä iltakäppäilyä vaan, tässä mennään. Ai joo, hyvä. Onko siellä noin pilvistä, kun meillä on ihan musta taivas ja kuu näkyy melkein täysillä? No on kameran klinssinä hämää vähän. Onko siellä semmoinen, näkyykö sinulla? Onko täällä oikeasti näin? Se on katuvalo, tuo ei ollut kuu. Teillä on ihan tuollaista kunnon talve. Painelee menemään. Turkukin on vähän tullut lunta, mutta et ei niin hirveän kylmä, että ei tarvitse olla samanlainen settikapsi kuin olla. Varmaan kylmät kelejä. Niin, kato siellä Turussa. Siellä. Turussa, okei, okay, joo. Joo. Ai siis psykoosika on Turussa? Ei, kun minä olen. Ei minä ole. Kuka nyt oli sitten, missä oli? Mikä ne oli? Niin. Snuusio Turussa. Kyllä. Niin, mutta missä psykosika menee? Meillä näyttää ainakin aika kylmäs maisemassa vedät kyllä, kun sulla on kunnon varusteet. Joku pelaa jalkapalloakin talvella, mutta... Sairatutoksi. Vähän missä päässä psyko oot? Ei, se on pakko kertoa, jos ei halua. Eiköhän se ole paljastunut ylilaudan osalta ja kaikkien muitakin osalta, missä mä olen. No joo. No ei tarvitse kertoa, älä kerro. Älä missään nimessä sano. Älä missään nimessä. Mitäs Nuusi, miten sä löysit Jaanan liven oikeasti? Siis mistä jos ne random niin kuin hämärässä multiliveessä törmäsin Jaanaa, ja Jaana mainitti silloin, että silloin oma kanava myös, ja mä tulin heti seuraamaan totta kai. Mä en voi muista, missä me ollaan oltu, mutta me ollaan jossain oltu. Joo, en miekään muista. Jep. Mutta hyvä löytö oli. Totta kai oli, mullekin mäkin olen iloinen, että on löytynyt tämmöinen konfy tämmöinen striimoinen. Hänestä tulee kato minun panakeli. Sulle aina ne kaikki on konfy, että mä olisin nähdä sun pahan päivänkin, koska sä vähän vihastuisit jollekin ihmisen. Kyllä mä välillä niin huppelissa riitelenkin ihmisten kanssa, mutta ei ole koskaan niin kuin ainakaan näissä multiliveissä tullut semmoinen mielenkä, että pitäisi saada riitelemään. Joo. Pistetään sitä toistepäin. Sitä mie sanoin tuolle psykosikalle tuossa alussa, että Snoodi on mukava poika. Onhan se jo. Mä oon vanha otus kuitenkin, yli 30, mutta kiitos, että on poika. Poika. Ui, näynkö mä äsken? Näyt, vilahdit, peukku näkyy. Sä vilahdit jo sen verran paljon. Joo.
Mitäs muuta? On aika hyvä ilta meillä tänään tässä näin jutella ja olla. Mm, totta. Olla vaan. Niin, ollaan. 20:07 on kello, että otetaan tuonne vähän aikaa vielä. Nyt täytyy sanoa, että missä kanavan naiset on, että paitsi Jaana on mukaan. No ei, täpsi koe jo etsimässä. Se on niin vahva tämä feminiininen puoli, että työ miettä nyt tänään näistä naisista. Ai saatu, ehkä me mennään kaikki kolmesta sinne saunaan sit uudestaan. Ei tämmöistä pakotusta tänne, kanavalle jo. Joo, ei pakotusta, että tässä naisi. No taitti ihan huumorilla, eli kiitän vaan teitä. Ei se. Teitä kuulu, mä olen Elvistä. Ei kuulu kyllä yhtään, jos, että kiitos Riitti jo tuota laulamista. Oi joo. Voi, nyt minä aloin itkemään jo. Oi kauhean kevät. Joo, mitä nyt kun se Konsta on siellä, niin kerropas nyt tätä lähihistoriaa, kun se on ollut Viun kanavalla Rallena ja Mossena. Niin oliko vaan niin kovaa ikävä tänne, että piti keksiä niitä nimimerkkejä lisää? No, olenko ollut vai enkö ole ollut? Sehän on se ollut! That's the question. Ken tietää, sanoo Barbie. Minä tiedän. Ja onko mä oikeasti Jim Beam vai en? Sekin vielä. Joo, se on vaan mielenkiintoinen kysymys. Saat olla Jim Beamin serkku. Ehkä sä oot vaan joku vieraanvallan agentti tai joku muukin. Niin. Se on vähän Jim Beamin näköinen, mutta se on se serkku. Tämä vieraanvallan agentti. Jopa tämmöinen kuulinissu, niin kuin ne sanovat. Se on varmaan se Jim Beamin Amerikan serkku. Kyllä. Joo, Amerika. Mitä, onko sä psiko ihan muuten vaan niin kävelylenkillä vai oliko se joku pakko kävellä välillä, ettei noin. Että et mitään verisuonen tukoksia ja muuta. On ihan tervettä menoa kyllä, mä kyllä arvostan. Ikä alkaa painaa päälle sitä pelkkää, ettei lähde niin kuin isäukkonsa. Että jo. Aivan. Joo. Huhhuh. Mä oon niin laiska, että mä viittin ilman vapaaehtoisesti, mä en jaksa kuoskaan liikkua muuta kuin lähikauppaa. Mutta muistakaa semmoinen pieni juttu. Semmoinen rappi, jota pei yleensä. Semmoinen laiskuus ja sitten mukavuuden halu. Se voi jossakin vaiheessa koitua teidän läheistenne kuolemaksi. Tämä on semmoinen läheistä. Okei. Se kannattaa muistaa. Eikö omaksi kuolemaksi? Miten se nyt muuttuu? Mistä ainakin mietin, että mikä voi olla läheistä kuolema? Esimerkiksi mä oon liian, ei voida tehdä sitä, sitten tulee vaikka tulipalo. Tämä pitää nyt sisäistää, että ei nyt liian semmoiseksi. Joo, ei meistä kukaan nyt niin överinä ole se, että me vaan istutaan sohvalla, kun tulipalo on jossain keittiössä, että ei nyt, ei niin paha sentä. Niin. No, mäkin kerran semmoisessa asuntolossa asunut, että mistä oli niin kuin joku oli sammunut sänkyynsä ja sitten piti evakuoida porukkaa ja kaikki lampulat ja pompulat oli pihalla. Joo, kyllä mä olen tapannut. Joo. Ei sillä ollut mitään röökiä kädessä, vaan se ihan muuten vaan sammus ja tuli porukkaa, vai oliko sillä joku niinku, koska usein kuulee. Saunaa sammunut ja sitten. Sauna voi vittu, joo. Vaatteet palannut ja kaikki. Moni kuollut. Hyvin vittu. Siinä paistuu niinku pitkä sika. Ne sano, intiaanit sanoo, että siis nämä, jotka söi ihmisiä. Joo, mä oon kuullut samaan. Pitkä sika on ihminen, joo. Että se maistuu vähän niin kuin sianlihalta. Joo, vittu. Mä lähden maanpakoon kohta, kun koko ajan puhutaan sian syömisestä. Niin, aijaa, että maistuu niin kuin sianlihaa. Kuulema, en ole testannut. Ei ole vielä testannut, vaikka no joo, mä sanon mitään niin. Mutta viime sodissa, niin kuulemma Venäjällä söivät jopa ihmisiä. Joo, niin kannibalismia oli toisen maailmansodan aikaa, tai silloin, että kun Stalinin vainojen aikaa, niin kyllä ne söivät toisiansa. Joo. Vai sillä on mitään muuta vaihtoehtoa. Ei ole muuta vaihtoehtoa tosiaan. Niin, on yksi elokuva, kun se. Andien vuoristo.
Liikyy. Ai se lentokone, se oli ihan tosi tarina. Joo. Kuullut samaan. Se oli hyvä niin, elokuva, mä oon nähnyt. Oli hyvä, mutta vitsin kuumottava kyllä jo, hyvin helvatti. Oli kyllä, niin kuin, nyt vähän niin kuin päätteli, että no niin, syödäänkö tuosta tuommoinen pala. Ja, mutta sieltä nyt osa selvisi sitten kumminkin. Että joo, joo, kourallinen. Mitä nyt, 3-4 mä muista enää, sit on aika, kun mä oon sen kattanut, mutta joo. Herranjumala. Se on se ihminen. Ihminen vaipuu äärimmäisen erilaisen törmässä. Oliko se 3 vai 4 päivää ilman ruokaa, niin, vai miten, mikä se oli se teoria? Mä muistan enää. Niin sitten tulee semmoinen aivan hulluus päällä. Ai jaa. Joo, mä en muista. 4 päivää. Okei. Niin, se on saattaa olla pidempikin aika. Syömättähän ihminen kestää pitempään, mutta juomatta paljon vähemmän. Miten se on, se on. Olisiko sitten, niin kuin, että molemmat pois 3-4 päivää, niin sen jälkeen se alkaa se hulluus. Joku tämmöinen oli, minä en muista. Joku voi googlata sen. Joo, mutta se oli kuumottava tosiaan, kun mä kuuntelin jonkun tämmöisen niin monen tunnin dokumentin niin ääneli just tuosta, niin se oli kamala, että ne joutuisi sitten alkaa oikeasti kaivaa niitä ylös sieltä lumihangesta, ja osa oli niin piilossa, ja jotkut joutui tekemään se, että ne teki niistä semmoisia normaalin näköisiä lihasiivuja, mitä ne sitten siellä söi, niin hyi, että on kyllä karu, hyi. No, mutta se on hengissä. Se on. On se hyvä, kun meidän ei ole tarvitse tuollaista. Niin, me ollaan onnekkaat kaikki, kyllä. Niin, mitä rahakuvia me on sinne tarvii? Sinistä lenkkiä S-Marketista, niin ei tarvitse tuollaista. Niin. Ja sitten laitetaan, että onpas kallista, mutta samaan aikaan jotkut syö jotain niin. Pohkeita tuolla jossain. Hyi, että. Joo. Kyllähän se näin on. Joo. Kyllä, niin kuin, joo. Me ollaan aika sivistyneitä kuitenkin Suomessa, jos mietitään. Niin, ollaan. Että niin kuin tarvii aikamoista semmoista niin kuin kauheata ärsykettä, että me lähdetään tolle tielle. Mutta niin, kyllä meissäkin se petu asuu. Kaikissa meissä asuu se pieni petu. Se asuu. Se luonto. Joo, siis jos ihan kaikki tyssäsi yhtäkkiä, niin ei siinä välttämättä montaa kuukauttakaan meni sen, kun porukka olisi toisten kurkus kiinni, en tiedä. Se on, se on niin kuin nyt hyvä kuvitella, että kaikille, että ei meillä ole mitään hätää, mutta en tiedä. Mielenkiintoista. Jos mä otan, kaikki tekee joku tämmöinen yleinen niin kuin tupettaja bunkkeri, minne voidaan juosta karkuun, jos tulee tilanteet. No, voi. Se on sitten viimeinen ehtoollinen se. Joo, sieltä viimeiset live-striimit vielä, niin aiottiin. Ai voi. Semmoista haluaisin kysyä. Niin, no, kuka haluaa puhua? Puhukaa vaan. Eikä, ota vaan. Mikä oli? Niin, mä ajattelin kysyä psykolta, kun sä nyt oot tunnustautunut tai tunnistautunut, miten se sanotaan, että sä oot semmoinen niin kuin homostelija tai joku tällainen, mitä se nyt onkaan. Miltä se niin kuin tuntuu, se semmoinen yhteiskunnan paine? Tuntuuko sinusta, että sinua vainotaan tai jotain tällaista? Ei kai nykyään. Mä en siihen nyt kohta, mutta hiusten värien osalta kyllä vähän tulee kummennuksia tuolla kaupassa käydään. Niin se on vähän joo. Enkä mä tuo oikeasti sitä niin kuin julkisella niin kuin kauhean paljon, että. Joo, siis legit psyko mä en edes tiennyt, että joo, todellakaan on siinä. En tiedäkään tiennyt, mutta ihan mukava tietää. Siis, no, toki on niin hölmösti sanottu, että mukava tietää. Mitä helvettiä se kenellekään kuuluu, mitä niin, se niin, perkele. Niin, kuuluu, mutta onhan tästä on kiva vähän jutella, kun tämä nyt on semmoinen pop-aihe nykyään. Niin, se tuntuu olevan pop-aihe. Mä oon tämmöinen heterohullu perussuomalainen. Mähän voisin niinku riehua ja räyhätä teille nyt tässä näin. Ei, mä juttelen teille. Jos sä haluat, sä voit kyllä, mutta kohdat niin ihan ei edelleen. Todella voi, minun kanava. Okei. Pois se minusta. Mä oikeasti ihan mukavaa kiltti. Se on niinku mun perusluonne on todella kiltti, mukava. Mä oon aika ujokin. Mutta miksi on tulee sellainen niinku eka reaktio, jos on niinku
homo-chatissa, että sä haluat niinku olla väkivaltainen heti, että aikaa riahumaan. Kaman. Eihän. Sä vähän niin kuin äsken sanoit, että sä haluaisit alkaa niinku vaatamaan. Ei, sä käsitit väärin. Mä sanon vaan, että jos tekisin niin. Psykon kanssa mä oon jutellut aika paljonkin näissä chateissa. Onko psyko ollut sulle ilkeä koskaan? No ei, en mä kyllä muista minkäänlaista keissiä, että koskaan olisit ollut. Että... Minä olen käyttänyt faktaesimerkkiä tuosta Imatran kirkkoherrasta sille, mikä on nyt se joku, hän oli silloin Olli-Pekka Aalto. Mm-hmm. Ja hän oli niin kuin, hän halusi niin kuin naisten vaatteissa olla. Ani tämä Hentunen, mikä tämä on tämä? Harri Hentunen vai mikä tämä? No nyt me kerron, kuunnelkaa tämä. Joo. Eli tota, niin, tuo, se Olli-Pekka Aalto, niin hänhän oli kirkkoherrana Imatralla. Mm. Ja hän oli siis kirkkoherra, siis korkeassa tasossa oleva tuota, seurakuntalainen. Ja tota, niin, hän teki kasteita ja jumalapalveluksia tällaisia. Miukin lapsi kävi kotikastamassa ja sitten siellä oli semmoinen juoru siellä Imatralla, että Olli-Pekka Aalto kävelee naisten vaatteet päällä Mikkelin torilla. Okei, ja se oli vaan semmoinen, niin kuin, se oli semmoinen juoru, mitä sitten siellä... Voi Jeesus. No se juoru meni sitten siihen, Olli-Pekka Aalto sitten vuosia myöhemmin kertoi seurakuntalaisille tämän asian, että hän on transsukupuolinen ja hän on sen sopinut hänen vaimonsa kanssa. Hänen vaimonsa on tiennyt koko heidän avioliiton ajan ja näin ollen hän irtisanoutuu sitten siitä seurakunta, siitä kirkkoherran hommasta. Hän irtisanoutuu siitä luonnollisesti, kun hän paljasti tämän. Ja hän myös siinä samassa lehtijutun yhteydessä kertoi sen, että hänen täytyy odottaa, että hänen vanhemmat kuolee vanhuuteen ennen kuin hän... Hän voi tulla ulos kaapista. Ja nyt hän on sitten Marja-sisko Aalto. Niin minä olen käyttänyt tätä asiaa, että minusta suomalaiset lesbot ja homot on hirmu rohkeita, kun tulevat. On, tuolta. Ja minä rakastan tuossa tarinassa sitä, että se vaimo oli myös koko ajan niin kuin, ihan ok sen kanssa. Se on mielenkiintoinen. Kädellekään ihmiselle ei toivoisi semmoista julmaa kohtaloa, että sen täytyy odottaa, että sen omat vanhemmat kuolee vanhuuteen, ettei joudu sitä häpiää kokemaan, että heidän lapsi on tämmöinen erikoinen. Niin tämä oli semmoinen silmää avaava, eikä se avannut minun silmiä vielä silloin, kun tämä tapahtui, vaan kymmeniä vuosia myöhemmin, kun minä oikeasti rupeaisin ajattelemaan, että ihan hirveä kohtalo. Ihmisen pitää että ne vanhemmat kuolee. Ja mulla on vähän semmoinen olo, että se on jopa hakenut ton vitsin niin kuin uskonnollisen uran sen takia, kun se on hävennyt niin paljon sitä omaa tilansa, että ehkä Jeesus kääntää hänet tai jotain, en mä tiedä. Minusta Mika kaupungissa, hän on seurakunnan palveluksessa, mutta naisena. Mä arvostan kyllä. Mikä on niin joku muu, mutta hän on niin kuin siinä kutsumusammatissaan. Leikapappeja on, joo. Minusta on niin kuin järkyttävää, että ihmiset niin kuin, niin kuin tuomitsee toisen seksuaalisuuden takia. Mitä se edellekään kuuluu, mitä toinen tekee seksuaalisuudessa? Sitä mä en ole tässä erittänyt koko illan kertoa teille, vaikka mä oon tämmöinen superhetero, niin ei, se on väärin tuomita ketään siitä. Niin on. Totta. Jaa, niin päteväi, moro Marko, tervetuloa vaan. Moro. Se usein väärin ymmärretään siinä, että siinä on jotain seksuaalisuudesta kysymys, että siinä on enemmänkin kyse tunteista, eikä niin kuin siitä, että mitä niin kuin välillä välissä tapahtuu. Ai tuo transuhomma vai?
vai? Niin, tai ylipäätänsä, niin kun, jos on niin kun, tunteita niin kun, samaa sukupuolta kohtaan, niin, niin että siinä on enemmän tunteista kysymys, ettei se välttämättä tarkoita sitä, niin kun, että se on niin kun, jotain sodomia tai jotain tämmöistä näin. Mennään siihen helposti. Ja tiedän, että on ihmisiä, jotka elää vielä siinä niin kuin 50-60-luvun maailmassa, että tota, silloin ei hyväksytty niin kuin yhtään mitään tämmöistä. Joo. Mutta Marko... Eikä se pelkästään pikkupaikkakuntalaisista kiinni tai mistään muustakaan, mutta niin, että ihan niin. Mm. Joo, ja Marko, sä oot oikeassa. Mä pitää sanoa, että mulla on ollut niinku nettikavereita, ketkä on heittomerkkejä transuja, ketkä ei, niinku, siis ne ei halua edes panna ketään, ne vaan niinku elelee nörttinä niin kuin mä täällä jossa. Et ei ne, niinku edes, ne vaan kuvittele itsensä niinku toisena sukupolvena, mutta ne ei ole niinku semmoisia, että ne haluaa panna ihmisiä. Et ne on vaan ollut, mulla on nyt oikeasti erittäin vahva tunne, että mä oon täällä nyt kolmen semmoisen kaverin kanssa, aha, joku voi olla homo, joku voi olla puolimo, joku ei ole. Mulla on erittäin vahva tunne siitä. Niin. Tämä aina tämä on aina tämä oletus, että snuusi on jotenkin. No, tämä on vähän ahdistaa, mutta no, voi kukaan voi. Älä huoli. Mä en ainakaan iskä supillin kimppua. Onko tämä vähän sama niin kuin toi kummeli tuosta kultakuumeesta? Mikä se oli? Ei ollut. Tota jackpotista tässä, että Keijo tuntuu, että Keijoa nyt tota, koijata. Aivan, Keijoa, aika samanlainen fiilis, kyllä. Mm. Oi voi. No, mutta asiasta kolmanteen, mitäs Markolle kuuluu? Ei, tässä oikeastaan sen ihmeellisempää. Tota, herrasmies vain, voi pitää päässä kiinni, mä oon ollut miesten kanssa. Niin, tota, ei tässä sen ihmeellisempää. Perus tota, normipäivä niin sanotusti. Normipäivä. Niin. Mutta Marko, sä voisit nyt myöntää sen, että sä oot pikkasen myöskin miehiin kallellas. Tämä on vähän niin kuin outoa, että Kontsa yrittää saada vähän niin kuin kaikkiin niin kuin meistä homoiksi. Että onko sulla joku tämmöinen agenda? Kyllä, kun mä tiedän, mä kuulen, mä näen. Mulla on vaisto. Se vähän niin kuin pelottavat sen, että kaikki vastaan tulevat miehet homoina. Että onko tässä vähän niin kuin tämmöinen itsellä takaraiva? Ei, kun ei ole mitään. Miksi mun taatus? Miehihän te kaikki olette, ei siinä mitään. Mä haluaisin oikeasti jonkun miehen tänne. Ei, koska joku mies tänne mukaan myöskin. Kyllä mulla on XY-kromosomit edelleen on tuolla veressä, että tota, eiköhän mä mies niin kuin tässä ole. Että, tota. Niin, mutta sä tykkäät myöskin miehistä ja naisista, eikö olekin niin, Marko? Myönnä pois. Mitä helvetin? Niin mulla on vähän semmoinen olo, että Kontsa on se oikeasti. Mikä helvetin ristikuuluttelu tänne toi? Niin, on hyviä. No en mä loukkaannut, mutta en mäkään tässä kohtaa sanon Kontsalle, että koitahan rauhoittuu. No joo. Että mäkään niin, tota, ensimmäiseltä vastaantulijalta kysyä, että tykkääksä oravista vai linnuista? Että... Ei, kuule Marko, mä oon sun kanssa jutellut vähän kauemman aikaa. Niin, mutta ei tarvi sanoa. Mä tiedän, mutta aivan sama. Okei, okay, next topic. Siis legit se on aika outoa, että Marko saapuu tänne ja sun ensimmäinen kysymys, tykkääksä mielisuudella? Siis taiksä vähän niin kokkamaan? No joo, niin, tämä on myös yleistä rappia, että heti kuulustellaan, kristi kuulustellaan, niin, seksuaalisuus ja muut suunta, poliittinen suuntautuminen ja kaikki muutkin. Niinpä, siihen loppuu heti se niin mukava keskustelu hyvin äkkiä, kun tuommoista kyllä. Joo, ei se, mä oon tottunut näihin näin, tota... Näin, jotain. Tietäjät tietää. Ai. No ei tarvitse nyt suuttua. Tämmöinen pieni... Ei kukaan suuttu tuolla. Mukavia viestiä tuolla chatin puolella. On aivan mukavia, joo. Ja sinä, Jaana, hei, kuuntelepas. Olkaa hiljaa nyt muut. Jaana, sun ei kannata uskoa ihan kaiken maailman viestejä, mitä musta sanotaan tai ei sanota. Tai jostakin sanotaan, ne ihmiset voi puhua ihan mitä tahansa, niin kuin minä nyt tässä Markosta maalailin jotakin, mitä hän ei ehkä ole, niin se on aivan turhaa aikaista. Niin on. Kyllä. Semmoinen.
Joo. Mutta joo, Northern Lights on tavallaan oikeassa, kun ei niitä löydy kuin mielestä kolme vaan. Mutta se on mun oma mielipide sitten, että ei niitä löydy sen enempää kyllä. Mitä? Joo. Mitä löydy? Ei kun näistä puhuttiin, mitä Northern Lights laittoi tuonne viestiin. Että... Liikaa painostetaan nuoriakin sitten opiskelemaan, että siellä on 75 sukupuolta niin kuin koulussa, mutta ei sen... Joo, tämä on just niin kuin psykoon on se ongelma, että sitä joo. agendaa kun pusketaan, niin se pusketaan vähän liikaa nyt. Kun äsken kerjäsit multa rahaa, niin arvaa mitä et saa, et senttiäkö. Aha. Niin. Oh no. Mä olen taas keskellä draamaa, Herran Jumala. Oh no. Okei. Okay. Tämä on niin kuin aika naurettava jätkä. No onhan se. Katsotaan nyt. Annetaan hänen nyt olla vähän aikaa. Seurataan tilannetta ja sitten jos hän ei. No ei, antaa sen olla. Ei, en minä halua sitä pois. Ainakaan mun niin. puolesta ei. Ei ole, se on mukava tyyppi. Ei sen puoleen. On. Niin, Konstalle sanotaan, että rakkaudestahan se hevonen putkii. Niin, jos se tykkää pojasta, niin se tykkää pojasta. Jos herrasmies vain on vaikka pihkassa sinuun päin, niin... Aha. On se sepö, ai että. Ai. Joo, toi on tosiaan Northern Lights, niin se on ihan riittävän vaikea toi nuorilla kasvaa ja aikuistua ja näin poispäin. Ja sitten ruvetaan niin kuin päätä sekoittamaan tämmöisellä asiolla, niin. Ei hyvä juttu. Sehän kyllä mä oon sitä mieltä, että seksuaalisuus kuuluu aikuisuuteen, ei lapsen opiskeltavasta. Joo, mutta se on se ongelma, kun täällä on ne kaiken maailman TikTokit sun muut, missä heilutellaan niin, perustetta, se menee ihan väärin. Kaikkialta tulee sitä mediatulvaa, tulee naamariin, niin kuin kerkeäisi mitään miettimään. Jep. Joo, tosiaan se psykoon on siis toi nettimaailma nyt on niin kuin se vääristää tosi paljon, varsinkin tuon, mitä mä oon Amerikan mediaa seurannut tuossa noin, niin siellä on oikeasti niin kuin siellä on opettajia myöten niin kuin harrastetaan jo tämmöistä tietynlaista indoctrinationia. Mikä siinä on niin kuin se päämäärä? En tiedä. Niin. En mäkään usko, että ne alkaa oikeasti. Jos sä meinaat Marko sitä, että se tekee tarkoituksella ihmisistä transuja, niin en mä siihen usko kyllä. En mä siihen usko ollenkaan. Ne on kaikki, sen kaiken, mikä oli ennen perhe-elämä, kaikki semmoinen tavalliset perhearvot, kaikki semmoiset, ne haluaa rikkoa. Niin just se on se. Niin. Aika voimakasta ajamista alas ja ihmisten päitten ja etenkin lasten päitten sekoittamista. Joo, tämä on just se. Perhesysteemi saisi ajaa alas helpomminkin vai? En tiedä. No se on justiinsa, en sano mitään. Ja tuossahan toi, mitä tuossa nyt jonkun verran on katsellut noita tietäjiä tuolta Amerikan maalta, niin silloinhan toi varsinkin mustien perheiden perhe-elämä lähti alas silloin, kun se tuli tämä lainsäädäntö tuli, että yksinhuoltajaperheitä tuetaan rahallisesti paljon enemmän, niin silloin loppu niin kuin, että siellä oli niin kuin, tuli niin kuin näitä, että on niin kuin äidit vaan pelkästään kasvattaa lapsia. Ja tästä niin kun lähti kasvuun se rikollisuusprosentti, se taisi nousta niin kun muutamassa vuodessa niin kun 20-30% taisi nousta se rikollisuusmäärä. Että jos niin kun 13% amerikkalaisista tekee 50% rikoksista, niin siinä on menty jossain vaiheessa väärään. Et niin. Perhearvot, esimerkiksi katsoo, niin kun, että minkä takia aasialaiset menestyy Amerikassa tosi hyvin, on juuri siitä, että heillä on hyvin vankat perhearvot. Niin. Tämä on yksi juurisyy näihin, että niitä on paljon muitakin kyllä. Mutta on vanka perhearvot vielä Italiassa, Puolassa, mitä näitä nyt on? Joo, kyllä. Joo, ja varsinkin just Puolassa, niin
puolusteta ilmeisesti ihan hirveästi sitä niin kuin kansallista identiteettiä. Arhe Perhe. Hyvää juttelua tässä. Hyvä, Marko. Joo, mä näitä seuraan aika paljon väliin. Tuntuu sille, että on pakko katsoa noita kissavideoitakin välillä, kun tuntuu, että mä pärjähtää. Niin, se on oikeasti. Mikä se Japani juttu nyt oli? Jatkuuko siellä? Pohjois-Koreasta niin laukastiin niin kuin, siitä nyt puhuttiin projektiili, mutta se epäilti, että se olisi osunut tuonne Okinavaa, mutta se oli sitten lensi ylitteen. Se on sitä Pohjois-Korean uhittelua. Nehän niitä on paukutellut tosi paljonkin niitä ohjuksia, niin niitä Joo, että ei sitten kannata ainakaan ottaa stressiä, ne tekee jatkuvasti. Joo, mutta toi oli ensimmäinen kerta, kun mulla pyörii tuossa toi NHK World-kanava, mikä on niinku Japanin Yleisradion kanava, niin ensimmäisen kerran tuli tämmöinen hätätiedote. Niin tulee, ne saa jatkuvasti hätätiedotteet. Se on ihan niin kuin, mun kaverin vaimo on eteläkorealainen ja siis se on kuulemma ihan normia aikaa, että sieltä tulee aika usein hätätiedotteet, voi vittää, että taas riehuu niiden vitun rakettien kanssa. Mutta ei ne onneksi ole koskaan osunut minnekään lähellä onneksi. Ei vielä. Sitäkin on sanonut se vaimo sanonut, että se on ajan kysymys, koska toi laukee. Se on niin kuin semmoinen niin kuin kiehumiskattila siellä se. Se on, ja siitä tulee ihan sekamielaske, jos joskus laukeaa kyllä, hyi jumalat. Toivotaan, no, ei mut. Ja vielä vähintään siitä, niin, että se Okinavallahan on Yhdysvaltain armeijan tukikohta. Niin, että siinä lähtee sitten toki suoraan kimppuun, jos se alkaa. Saa niin. Se siinä olikin. Mut tuli eka kerta, kun mä tällä kanavalla näin, että tuli tuommoinen hätätiedote. Mitä te olitte mieltä nyt tuosta Ilta-Sanomia, että kun oikeuskansleri oli torpannut, että ei panna kaikkia kiinni? Oliko teistä mikä mieltä? Okei, siis tämä menee tosi poliittisesti. Sulla on pakko ottaa siihen. Pitäisi olla kiinni. Koska siis se on ihan selvästi nähtyä Venäjän sabotointia. Ei, kun on kaikki kiinni, myös lännestä. Mä en tiedä, siinä ei varmaan meitattu sitä länti-juttua. Niin, miksei niitä laittaa kiinni? Sama porukka sieltä tulee. Miksei niitä? Niin. Eikö nyt puhuta tästä itärajasta? Niin, sitä mäkin on samaa. Sama itäraja kiinni, mutta maailma on saman tien se länsirajakin kiinni. Sama porukka. Se on sama niin. Porukka. Kohpanaa korsta muteelle, kun rupeaa huutamaan. Mä voin tuohon niin sen verran sanoa, kun mä olin melkein 10 vuotta tuolla Helsinki-Vantaan lentoasemalla töissä. Ja se oli ihan kuukausittaista, että tuli näitä turvapaikanhakijoita, jolla oli matkalla oli kadonnut sitten nämä paperit. Ja niitä löytyi sitten sieltä, kun totta kai niin kuin noi lentokoneen vessat, niin ne tyhjennetään. Sieltä löytyi aina silloin tällöin, kerran löytyi, oliko se 3 kiloa kokainia pusseissa, oli huuhdottu pöntöstä alas. Ja sitten löytyy näitä passeja ja toisia kirjoja tämmöisiä. Se oli ihan normi juttu. Ja sitten toinen asia, mä ihmettelin, että tullaan niin kuin pakolaistatuksella ja sitten kuitenkin pystytään niin kuin lomailemaan omassa kotimaassa. Tämä oli myös toinen juttu, että mikä niin kuin ei, ei se mene niin kuin järkeä. Joo, ja mulla oli kerran yksi asiakas, se lähti tuossa nyt mä pystyn puhumaan, kun mä en ole töissä siellä, niin lähti Lufthansalla, oli lähdössä, se laukku painoi joku 35 kiloa. No se menee niin kuin ylitte sen kaikkien painojen mukaan, ja sitten mä sanoin, että sun täytyy nyt 3 kiloa ottaa pois siitä, että koko 32 kiloa se ihan maksimi. Ne silloin oli pelkkiä jatkojohtoja siellä laukussa. Jatkojohtoja, mitä heille? Okei, eli se kuulostaa, että jatkojohtajan sisään saattaa olla jotain vai mitä? Mä veikkaan, että se varmaan meni myymään niitä sinne kotimaassa, niitä jatkojohtoja. Mutta se oli täynnä niitä jatkojohtoja, siis pelkkiä jatkojohtoja. Mitä helvettiä?
Mä oon siis, mä oon niin paljon kaikkea tavaraa tuota, kun joutunut noita laukkuja aukoilla, ja niin, tuo, niin sieltä on kyllä ollut semmoisia. Siellä on ollut yhden puolalaisen laukussa, oli votkapullo ja sitten puolikas sianpää. Ja kaikkea, puolikas sianpää, anteeksi, mitä vittua? Niin, niin se oli. Onko jotain niin herkkuruokaa vai minkä takia? Kuumottaa. Joo, joo, se, joo, joo, se. Hei, anteeksi, välihuomautus. Joo. Toi. Konsta läks, kun rupesi tekemään just sitä, mitä minä varoitin häntä. Hän okay, ei näytä niitä haavuiksia, niin ensimmäinen haavuiksen näyttö, niin silloin läks. Joo, se rauhoittuu jossain kohtaa, niin voi joo, tulla siitä. Ei tänään tarvitse. Tänään ei tarvitse niin, rauhoittua. Joo, joo. All right. No niin, jatketaan. Mut joo, mutta joo, tosiaan siellä on nähnyt kaiken näköistä. Miten kovaa se muutama hassun kerran käy? Oi ei, hauva! On se söpö otus. Mikä se nimi olikaan? Otto. Otto, voi että VT-nä. On se söpö. Voi että. En mä viitti tuota yhtä herättää, kun se rupeaa huutaa kuitenkin. Ai. Voi että, herrasmies. Hetkinen, kun ylettäs käsi. Otto, nyt on rakas, mene kappia. Minä pystyn toimimaan tässä. Täällä tulee Marja. Parralla. Moi. Moi. Mitkä sitä aikaa? Viiniunet. Ei, minä on odota. Oi, anteeksi. Sori, mun moka. Joo, sori. Mitä Jaana sanoi? Viiniunet. Oh. Ai mitkä unet? Viiniunet. Joo, ainakin viinikrapulat on ainakin. Että. No, sitä sattuu. Mitäs kuuluu? Mitäs tänne? Tänään vähän se ja tehty hommia. Ja mä tykkään majasta ja yhä, koska mullakin on ne omat krapulat tällä hetkellä mylläämässäni. Kyllä. Okei, apua. Onko sullakin? Apua, kanava. Ei, täällä hölöti huppelissa, kun menee mikäänkin. Jaana, krapula parantua. Vähän rapula on, niin sitten ollaan. Ei se väärin ole. Niin. Jaana, krapula parantua täällä. Kyllä, se on niin kolpyä. Krapula aittaa. Kyllä. Ja puhutaan nyt tiistaista vielä kuitenkin. Niin, tiistai on nyt. Niin. Ai saamari, tosiaan. Hei, saanko mä nyt kysyä, kun Jaana, kun mä kysyin silloin, kun sä viimeksi kävit siinä liveessä ja sit sä kerroit, että jotain oli niitä rajan ylitys näitä juttuja. Niin me puhuttiin juuri. Mikä siellä, kun etkö sä asu siinä rajan lähellä, niin mikä siellä on se yleinen tunnelma? Täällä on yleinen tunnelma, että Imatra on kiinni ja Vaalimaa on kiinni ja mistä ne, täältä kaikki 3 vai 4 paikkaa kiinni ja nythän ne Lapissa meinasivat laittaa tänään kiinni, mutta ei, siellä on 4 paikkaa kanssa ja sieltä tulee porukkaa, tulee, eilen tuli 60 ja kun sinä sanoit siinä omassa livessä, että on 2 tullut mettä pitkin, niin pitääkö tuossa nyt laittaa 2? Mä käyn sen tässä kohtaa. Huomasin myöhemmin, että se olikin 200. Se oli 200 ja sieltä tulee koko ajan purkkaa lävite. Ja. Mut eihän ne, niinku, minkä maalaisia ne on, jotka sieltä tulee? Onko sinulla siitä tietoa? Ei ne venäläisiä ole. Iraani, Senegal. Niin. No niin, että ne on, niinku, ne on ihan näitä samanlaisia läpsyttelijöitä, mitä on tullut jo vuosikymmenet tässä näin. Läpsyttelijöitä ovat. Niin. Niin mä ajattelin kanssa, että ei ne mitään venäläisiä, kun eihän venäläiset niinku... Eikö? Siis joo. Ne kuljetetaan nopeasti venäläisten kaupunkien ohi, ettei ne jalanlaappa saa astua, ne niin. Suoraan sinne rajalle kuljetetaan ja pyörät annetaan. Mikä siinä niinku sitten on niinku sun näkemyksen mukaan, että miksi nyt suljetaan rajat, mutta sitten ei ole suljettu niitä vaikka 10 vuotta sitten? No niitä on tullut joka puolelta niitä samanmaalaisia ihmisiä, niin miksi nyt suljetaan yhtäkkiä ne rajat? Koska ne tulee sieltä Venäjän puolelta, mutta toisaan iltana toiveessa lentokentälle asti. Ei mennyt. Että. A, mitä? Että? Minä olin tänä iltana toiveikassa, että Lappikin menisi kiinni, mutta ei näköjään mennyt vielä. Että minun
mielipide on, että koko Itä-Suomi alhaalta ylös, niin kiinni vaan, eivät tarvitse tulla. Joo, joo, okei, mä en tiedä sun mielipidettä. Mä muistan vaan, että joskus sä selitit sitä, että ei ole mitään niinku kränää siellä. Niinku toi, ei ole täällä mitään kränää, alko, aika erikoista on, että yleensähän toi helikopterin lento tapahtuu kesäpäivänä ja kesäöinä, niin nyt on kahtena iltana, niin pörrää täällä rajojemme valvojat, pörrää nyt pimeällä täällä. Eli ne etsii tuolla metistä niin lämpökameroilla niitä loikkareita, kun ne tulee nyt ylite ihan väkisi. Vaikka ei ne tarvitse... Siis mitä ne loikkarit niinku on? Et jos nää, niinku kysymys on nyt näistä niinku maahanmuuttajista, siis niinku irakilaisista ja tämmöisistä, no, niin mitä ne loikkarit on? Ne haluavat tulla yli, mistä he pääsevät. Jos he pääsevät jostain tuolta Rautteri. Ne pääsee niinku vittu Suomen lentokentälle ihan vaan, niillähän maksetaan yli lentokoneet ja matkat ja kaikki, niin niiden pitää sitä Venäjän kautta yhtäkkiä tulla. Tai ehkä ne oli varmaan venäläisiä, mitkä tulee tuolta Rautjärven rajoja, kun sieltä tulee. Ne tulee jostain tuolta lävitä. Venäläiset ei ole mitään niinku tämmösiä, ne ei ole semmoista porukkaa, jotka ylipäätään lähtisi niinku tälleen. Mutta siis niinku nämä irakilaiset, miksi me niinku nyt säikähdetään niitä niin paljon, koska niitä irakilaisia on tullut kuitenkin monta vuotta jo tänne koko ajan. Niin on tullut. Miksi me nyt säikähdetään niitä niinku erikseen? Niin. Siinä on Maija hyvä selitys siihen, että meillä on nyt erilainen hallitus, joka reagoi näihin tilanteisiin paljon nopeammin kuin edelliset hallitukset. Ja niitä tossa, on tyhmemmin. Niin tyhmemmin. Ei, entistä nopeammin ja tyhmemmin. En mä lähti sille linjalle, mutta se, että jos siellä niinku oikeasti niinku maksaa ne ihmiset niinku useita tuhansia euroja, että ne kuljetetaan tuonne rajalle. Ja se syy, minkä takia ne tulee polkupyörällä, on se, että sä et voi kävellä Suomen rajan ylitse. Se on laitonta. Ai jaa, se oli se polkupyöräsysteemi. Niin, tämä tuli tuossa, oliko se Ivan Puopolon tuossa podcastissa tuli että ilmeisesti tässä on se syy, miksi ne on sitten polkupyöriä. Ja eli siis pelätäänkö me niin paljon polkupyöräileviä irakilaisia, että me laitetaan rajat kiinni? Niin, onko nyt ymmärtänyt oikein? Pelkääkö suomalaiset niin paljon yhtäkkiä polkupyöräilyviä? Tässä on Maija kyse siitä, kun niillä ei ole pakolaistatusta, niin niillä ei ole oikeutta tulla tänne. Niin, voi jo papereita. Mutta Suomessa ei, on ihan vitusti porukkaa, jolla ei ole mitään papereita, ja ne on voinut silti olla täällä. Tämä on miksi toi yhtäkkiä on tämmöinen ongelma? Koska toi ongelmahan on ollut jo monta vuotta tässä koko ajan. Miksi tämä niinku nyt on ongelma? Mutta aikaisemmin se ei ollut mikään ongelma. Aikaisemmin se oli niinku rikastamista, että rikastetaan tämän meidän kulttuuriin. Siksi, koska meillä oli vasemmistohallitus. Sitten tuo meille jotain pittoja ja papuruokia. Mutta niinku, nyt se on yhtäkkiä pelkojuttu. Ehkä meillä on Maija järkevämpi hallitus tällä hetkellä. Niin, voisi olla. Näin. No ei kyllä ole. Täällä nyt puhu paskaa. Eihän hallitukset ole ikinä järkeviä. Hallitukset tulee tekemään aina työtä sen eteen, että kansalaiset kärsii mahdollisimman paljon. Se on niiden duuni. Ne tekee sitä työkseen ja ne saa siitä ihan saatana hyvää palkkaa. Saanen olla eri mieltä, mutta en lähde tälle linjalle. Mekin tajan nyt lopettaa. Vähän liikaa tulee tätä puhetta eräiltä. Ei mitään jäädä. Mä halusin vaan kysyä, että mikä siellä rajalla on niin kuin se tunnelma, koska sä just Jaana olit siellä chatissa niin kuin jossain liissä. Niin, mä jää häiritse, kun sä just lähit menee, kun mä kysyin. Töiskäyvää ja elellään normaalia elämää. Joo. Eikö mä muistelin vaan, että sä joskus on siitä jo aikaa, mutta sä joskus sanoit, että siellä on ihan niin kuin semmoinen, että venäläiset ja suomalaiset kunnioittaa toisiansa ihan normaalisti, niin sitä mä niin kuin... No siitä on kyllä aikaa. Ja sitten mä ajattelin kanssa, että kun mä kuulin, että joku
kaksi ihmistä tai sitten 200 ihmistä, mikä sitten myöhemmin mä tajusin, että aa, se oli 200 ihmistä, minkä sä täsmensitkin Jaana siinä, niin sitten mä heti rupesin miettimään, että onko ne edes venäläisiä ollut, että ei ne vissiin ole mitään venäläisiä. Ja mä kuulin, että ei ne ollut mitään venäläisiä, vaan ne oli niinku irakilaisia. No niin, back. No niin, päin. Tilanteet täällä vielä, voi ei pelottaa. Joo, hei, tota, minä olen just lopettelemassa, tämä minä olen oikeasti voi että. Aikani herätys 24. Ah, okei, okay. Ai että. Joo, ei, siis kyllä. Ja rivet päälle. Joo. No harmi, okei. Joo, mutta itse asiassa Jaana sanoi jo vaikka tunti sitten, että kohta lopettelee. Se ei muutu miksikään, vaikka tota, niin se muutu se aamuherätys. Se on 25, niin se on 25. Joo, totta kai. Joo. Joo. Niin. Mukava, kun kävitte. Kyllä, harmi että hyvä. Voi että, kyllä, hyvä, oli kiva hypätellä. Hyvää työpäivää Jaana huomiselle. Kiitos. Kyllä. Samoin. Kiitos teille, hyvää vapaapäivää. Kyllä. Mukavia olla jatkoi kaikille. Moi. Hyvää teille. Moi.